Mielenterveysongelmat ovat kasvava huolenaihe Suomessa. Vaikka Suomi tunnetaan korkeasta elintasostaan, monet suomalaiset kokevat yleisen hyvinvointinsa heikentyneen. Tämä lasku liittyy läheisesti työelämän muutoksiin ja vapaa-ajan vähenemiseen. Työn ja henkilökohtaisen elämän rajojen hämärtyessä jatkuva suorituspaine rasittaa mielenterveyttä. On tärkeää tarkastella tähän suuntaukseen vaikuttavia tekijöitä ja etsiä mahdollisia ratkaisuja. Ymmärtämällä heikentyneen hyvinvoinnin vaikutukset, voimme pyrkiä luomaan terveellisemmän ja kestävämmän tulevaisuuden kaikille suomalaisille. Tämä essee syntyy työelämän ja vapaa-ajan tasapainon, vapaa-ajan sekä mielenterveyden väliseen yhteyteen Suomessa tänä päivänä. Työn luonne Suomessa on muuttunut merkittävästi. Globalisaatio, teknologinen kehitys ja lisääntynyt kilpailu ovat johtaneet vaativampaan ja nopeampaan työtahtiin. Työpaikat edellyttävät nyt usein työntekijöiden jatkuvaa tavoitettavuutta, mikä hämärtää työn ja henkilökohtaisen elämän rajoja. Keikkatalous joustavine, mutta usein epävarmoine työjärjestelyineen lisää kompleksisuutta. Vaikka se tarjoaa joustavuutta, tämän tyyppisestä työstä puuttuu usein perinteisen työsuhteen tuoma turva ja edut, mikä lisää stressiä ja taloudellisia huolia. Työelämän muuttuva maisema vaatii sopeutumiskykyä, mutta se luo myös uusia haasteita terveen työelämän ja yksityiselämän tasapainon ylläpitämiselle. Työvaatimusten lisääntyessä vapaa-aika, tuo kallisarvoinen hyödyke, kutistuu monilta suomalaisilta. Pidemmät työajat ja jatkuvan tavoitettavuuden odotukset jättävät vähän tilaa henkilökohtaisille asioille. Paine menestyä kilpailussa työmarkkinoilla johtaa usein palkattomiin ylitöihin ja jatkuvaan tarpeeseen pysyä kehityksen kärjessä. Tämä vapaa-ajan puute eli aikapula on yleistynyt. Vähäinen aika itselle lisää stressiä, syyllisyyttä ja riittämättömyyden tunnetta. On haastavaa vaalia ihmissuhteita, harrastaa tai vain rentoutua pitkän päivän jälkeen, mikä vaikuttaa kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Vapaa-ajan vähenemisellä on kauaskantoisia seurauksia mielenterveydelle. Vapaa-aika tarjoaa mahdollisuuksia rentoutumiseen, seurusteluun ja henkilökohtaiseen kasvuun. Harrastaminen, läheisten kanssa vietetty aika tai vain hiljaisuudesta nauttiminen ovat ratkaisevan tärkeitä latautumisen ja mielenterveyden ylläpitämisen kannalta. Kun vapaa-aika on rajallista, näistä tärkeistä asioista usein tingitään. Tämä voi johtaa eristäytymisen, yksinäisyyden ja heikentyneen tarkoituksen tunteeseen. Kyvyttömyys irtautua työstä ja osallistua virkistävään toimintaan ruokkii stressiä ja uupumusta. Vaativan työelämän ja kutistuvan vapaa-ajan yhdistetyt paineet ovat rasittaneet monien suomalaisten mielenterveyttä. Stressi, ahdistuneisuus ja uupumus ovat yleistyneet. Kroonisella stressillä ilman riittävää toipumisaikaa voi olla vakavia pitkäaikaisia terveysvaikutuksia. Se voi heikentää immuunijärjestelmää, lisätä sydän- ja verisuonitautien riskiä ja pahentaa olemassa olevia mielenterveysongelmia. Hyvinvoinnin heikkeneminen vaikuttaa myös yhteiskuntaan. Lisääntynyt stressi voi johtaa alentuneeseen työtehoon, kireisiin ihmissuhteisiin ja yleisen elämänlaadun heikkenemiseen. Yhteys heikentyneen hyvinvoinnin, kutistuvan vapaa-ajan ja mielenterveysongelmien lisääntymisen välillä Suomessa on kiistaton. Työelämän muutokset ja yhteiskunnalliset paineet ovat luoneet täydellisen myrskyn stressille ja uupumukselle. Tämän ongelman ratkaiseminen vaatii monitahoista lähestymistapaa. Terveen työelämän ja yksityiselämän tasapainon edistäminen, vapaa-ajan suojeleminen ja hyvinvointia arvostavan kulttuurin luominen ovat ratkaisevia askeleita. Ihmiset tarvitsevat aikaa levätä, ladata akkujaan ja olla yhteydessä asioihin, jotka tuovat heille iloa. Mielenterveyden priorisointi ei ole ylellisyyttä, vaan välttämättömyys kukoistavalle yhteiskunnalle. Ottamalla aikamme takaisin, otamme takaisin terveytemme ja hyvinvointimme.